Hyvää Eurooppa-päivää. Siitä on kulunut 30 vuotta, kun seisoin Turun kaduilla kampanjoimassa Suomen EU-jäsenyyden puolesta. Paljon on vettä virrannut Aurajoessa sen jälkeen. Suomi on ensimmäisestä jäsenyyspäivästä lähtien ollut aktiivisesti mukana rakentamassa parempaa Eurooppaa meille kaikille. Liittyminen Euroopan unioniin oli ennen kaikkea arvovalinta. Se oli valinta meidän perusarvojen puolesta ja tärkeä askel kohti länttä. Tänä päivänä nämä periaatteet ovat tärkeämpiä kuin koskaan. Kun maailman kirjat ovat sekaisin, on Euroopan unioni se, joka pyrkii sovittelemaan ja ratkaisemaan. Euroopan unioniin luotetaan. Sen toiminta ei ole provosoivaa, vaan johdonmukaista ja rakentavaa. Juuri siksi Suomi ja Euroopan unioni sopivat yhteen niin hyvin. Ja juuri siksi on niin tärkeää, että me olemme osa tätä yhteisöä.